Oppitunti 1. Kansakuntamme matka. On kiehtovaa, kuinka kansakuntamme laajeni 1800-luvulla, eikö olekin? Ehdottomasti. Matkaa leimasivat sekä haasteet että voitot. Ilmaus "Pelasta unioni" resonoi syvästi tuon ajanjaksoon. Kyllä, se symboloi taistelua yhtenäisyyden ylläpitämiseksi jakautumisen keskellä. On hämmästyttävää, kuinka paljon uhrauksia tehtiin sen säilyttämiseksi. Todellakin. Niiden tarinat, jotka taistelivat ihanteidemme puolesta, ovat inspiroivia. 1800-luku oli keskeinen kansallisen identiteetin muokkaamisessa. Epäilemättä. Sisällissodan kaltaiset tapahtumat muuttivat historian kulkua. Ja silti, se oli myös suuren laajentumisen aikaa. Kalifornian kultakuumetta, se veti lukemattomia ihmisiä länteen. Nimenomaan, lupaus vauraudesta motivoi monia jättämään kaiken taakseen. Se osoittaa ton aikakauden seikkailun haluisen hengen. Siitä puheen ollen, luuletko, että meillä on edelleen se henki tänään? Uskon, että teemme, mutta ehkä eri muodoissa. Se on mielenkiintoinen näkökulma. Nykyaikaiset haasteet vaativat myös rohkeutta. Totta, innovaatiot voivat nykyään olla yhtä merkittäviä kuin tutkimus tuolloin. Ja liittomme säilyttäminen on edelleen ajankohtaista. Ehdottomasti. Monimuotoisuuden yhtenäisyys on ratkaisevan tärkeää edistyksellemme. Miten luulet, että voimme edelleen kunnioittaa niitä, jotka taistelivat yhtenäisyyden puolesta? Mielestäni koulutus on avainasemassa. Historiamme ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan vapauksiamme. Ja miten se muokkasi nykyisiä arvojamme? Kyllä. Vain oppimalla menneisyydestä voimme luoda paremman tulevaisuuden. Muistakaamme myös jakaa tarinoita joustavuudesta. Nämä tarinat herättävät toivoa ja toimintaa. Tunnen rohkaisua joka kerta, kun opin historiastamme. Sama täällä. Se yhdistää meidät menneisyyteen ja ohjaa nykyisyyttämme. Tällaiset keskustelut ovat elintärkeitä yhteisen matkamme ymmärtämiseksi. Olen samaa mieltä. Jatkakaamme näiden tärkeiden aiheiden tutkimista yhdessä. Ehdottomasti. Aina on enemmän löydettävää ja keskusteltavaa. Oppitunti 2. Chicagon henki. Chicagossa on niin kiireinen ja aktiivinen ilmapiiri, eikö niin? Se varmasti tekee. Energia täällä on todella tarttuvaa. Muistan, että eräs amerikkalainen runoilija kuvaili Chicagoa kiehtovalla tavalla. Todellako? Mitä runoilija sanoi? Hän kutsui sitä suurten hartioiden kaupungiksi. Se on kiehtova kuvaus. Se viittaa vahvuuteen ja joustavuuteen. Nimenomaan. Runoilija vangitsi tämän kaupungin olemuksen kauniisti. Ymmärrän miksi. Chicagon arkkitehtuuri heijastaa varmasti sen vankkaa luonnetta. Todellakin. Pilvenpiirtäjät seisovat korkealla ja symboloivat kunnianhimoa ja edistystä. Ja kulttuurinen monimuotoisuus lisää uuden kerroksen sen identiteettiin. Oletko koskaan tutustunut naapurustoihin? Jokaisella on oma ainutlaatuinen tunnelmansa. Minulla on. Pilsenin seinämaalauksista Lincoln Parkin viheralueisiin, kaikki on niin eloisaa.
Kyllä, taide näyttää olevan elossa. Katutaiteilijat antavat kaupungille ainutlaatuisen tunnelman. Rakastan sitä, kuinka luovuus kukoistaa joka nurkassa. Se tuntuu inspiroivalta. Chicagon runoilijat ja taiteilijat ovat varmasti tehneet jälkensä. Ehdottomasti! Ikään kuin kaupunki itse kannustaa taiteelliseen ilmaisuun. Onko sinulla suosikkirunoa tai lainausta Chicagosta? Nautin Carl Sandburgin Chicagosta. Se vangitsee kaupungin hengen täydellisesti. Hänen kuvansa ovat niin eläviä, se maalaa kuvan kaupungin hälinästä. Todellakin. Hän todella juhli sen raakaa energiaa ja puhdistamatonta kauneutta. Ihailen, kuinka hänen kaltaisensa runoilijat voivat herättää niin voimakkaita tunteita paikasta. Runous voi antaa meille käsityksen kaupungin sielusta, eikö niin? Kyllä, se kannustaa meitä katsomaan pinnan ulkopuolelle. Arvostan tätä keskustelua. Se syventää yhteyttäni kaupunkiin. Omani myös. Chicagon syke heijastuu todella sen taiteeseen ja kirjallisuuteen. Jatkakaamme tämän vilkkaan kaupungin tutkimista yhdessä. Odotan innolla löytäväni lisää sen piilotettuja helmiä. Oppitunti 3. Jazz-aikakausi. Oletko koskaan miettinyt, miten jazz tuli suosituksi 1920- ja 1930-luvuilla? Kyllä. Se oli poikkeuksellinen aika amerikkalaisessa musiikkihistoriassa. Todellakin! Jazz toi uutta energiaa kulttuurimaailmaan. Se oli vallankumouksellista. Muusikot alkoivat kokeilla melodioita ja rytmejä. Ihailen, miten jazz heijastaa aikansa sosiaalisia muutoksia. Ehdottomasti. Se oli vapauden ja luovuuden ääni. Onko sinulla suosikki jazzmuusikkoa tuolta aikakaudelta? Nautin todella Louis Armstrongista. Hänen trumpetin soittonsa on legendaarista. Armstrongin vaikutus on valtava. Hän todella muokkasi jazzmusiikkia. Oletko kuullut hänen kuuluisan laulunsa What a Wonderful World? Kyllä, minulla on. Se on niin klassikko. Hänen äänensä on niin selkeä. Arvostan myös Duke Ellingtonia. Hänen sävellyksensä olivat ura-aurtavia. Ellingtonin Big Band Sound muutti jazzin maisemaa. On kiehtovaa, miten jazzmuusikot tekivät yhteistyötä. He inspiroivat toisiaan. Yhteistyö oli avainasemassa. Monet artistit esiintyisivät yhdessä lavalla. Improvisaatio on se, mikä tekee jazzista niin kiehtovan. Oikein, muusikot luovat usein paikan päällä esittelemällä lahjakkuuttaan. Tuo spontaanisuus lisää jännitystä jokaiseen esitykseen, eikö niin? Ehdottomasti, jokainen näyttely on ainutlaatuinen kokemus. Tiesitkö, että jazz vaikutti myös muihin musiikkilajeihin? Kyllä. Se loi perustan rytmi- ja bluesille ja rock'n'rollille. Jazzilla on todella pysyvä vaikutus musiikkimaailmaan. On mielenkiintoista nähdä, miten se kehittyy edelleen tänään. Todellakin. Nykytaiteilijat ammentavat edelleen inspiraatiota noista varhaisista jazz-suurista.
uskon, että jazzilla on aina erityinen paikka musiikin historiassa. Se on kaunis ilmaus ihmisen tunteista ja luovuudesta. Juhlitaan ja arvostamme edelleen jazzperinteitä. Oppitunti 4. Tapahtuman suunnittelu kaupungissa. Tämä kaupunki todella ilmentää energiaa, eikö niin? Se varmasti tekee. Tunnelma on elinvoimainen, aivan kuten amerikkalainen runoilija kuvaili. Joo, Chicagon sanotaan usein olevan Amerikan sydän sen hälinän vuoksi. Nimenomaan. Vilkkaasta puheen ollen, meidän on viimeisteltävä tapahtumamme tarjoilu. Olet oikeassa. Voisin soittaa tai lähettää sähköpostia tiedustellakseni niiden saatavuudesta ja hinnoista. Kuulostaa fiksulta liikkeeltä. Meidän on varmistettava, että kaikki on kunnossa. Onko sinulla mielessä jokin tietty catering-palvelu? Ajattelin sitä kuuluisaa keskustan paikkaa. Heillä on hienoja arvosteluja. Kyllä. Heidän valikkonsa näyttää ihastuttavalta, mutta melko laajalta. Se voi olla ylivoimaista, mutta voimme aina kaventaa sitä. Hyvä strategia. Millaisia ruokia kuvittelet tapahtumaan? Uskon, että sekoitus alkupaloja ja pääruokia olisi paras. Se on vankka idea. Lajike palvelee erilaisia makuja. Nimenomaan. Haluamme kaikkien olevan tyytyväisiä ja hyvin ruokittuja. Ehkä meidän pitäisi myös harkita mahdollisia ruokavalion rajoituksia. Erittäin tärkeää. Meidän on majoitettava kaikki vieraat. Mainitsen sen ehdottomasti, kun otan yhteyttä heihin. Hienoa. On aina hyvä pitää viestintä selkeänä. Olen innoissani. Tämä tapahtuma esittelee Chicagon henkeä. Todellakin. Tämän kaupungin energia inspiroi luovuutta. Älkäämme unohtako jälkiruokaa. Kaikki rakastavat makeaa loppua. Ehdottomasti. Minulla on itselläni makean hammas, joten meidän täytyy hemmotella. Kysyn varmasti jälkiruokavaihtoehdoista, kun otan heihin yhteyttä. Täydellinen. Odotan innolla, mitä he tarjoavat. Uskon, että tapahtumamme on ikimuistoinen kokemus kaikille. Oikealla suunnittelulla olen varma, että se on unohtumaton. Lopeta kahvi ja nauttikaamme tästä vilkkaasta ilmapiiristä. Oppitunti 5. Kesäloman ilo. Kesä on todella maaginen aika vuodesta, eikö olekin? Ehdottomasti. Se tarkoittaa usein 2 kokonaisen kuukauden lomaa useimmille ihmisille. Kyllä, se on kun perheet kokoontuvat luomaan muistoja. Uskon, että kesä alkaa kansallisella lomalla, eikö niin? Todellakin, itsenäisyyspäivä on yksi suurimmista juhlista. Ilotulitteita ja grillijuhlia, mikä täydellinen tapa aloittaa kesä. Odotan aina innolla noita kesäkeittoja. Ne ovat ihastuttavia. Grillattu ruoka maistuu paremmalta lämpimällä säällä. Onko sinulla suosikki kesämuisto lomastasi? Muistan matkan rannalle perheeni kanssa. Rakensimme suurimman hiekkalinnan. Kuulostaa hauskalta.
Voititko hiekkalinna-kilpailuja? Valitettavasti emme tehneet sitä. Mutta meillä oli hauskaa yrittää. Sillä on merkitystä. Kesällä on kyse nautinnosta ja rentoutumisesta. Kyllä. On ihanaa pitää tauko töistä ja koulusta. Mistä aktiviteeteista nautit kesällä? Rakastan patikointia ja luonnon tutkimista. Rehevä maisema on henkeäs alpaava. Vaellus on fantastista. Se pitää sinut aktiivisena ja tarjoaa kauniit näkymät. Näkemyksistä puheen ollen, nautitko tiematkoista kesällä? Ehdottomasti! Uusien paikkojen tutkimisessa on jotain erityistä. Matkat ystävien kanssa luovat unohtumattomia muistoja. Kyllä, nämä seikkailut ovat usein täynnä naurua ja onnettomuuksia. Kuin eksyminen tai pysähtyminen välipaloille joka tunti. Nimenomaan. Näistä hetkistä tulee parhaita tarinoita jaettavaksi myöhemmin. Pidän myös kesäfestivaaleista. Ne ovat elinvoimaisia ja täynnä elämää. Ihana valinta. Musiikki, ruoka ja yhteisö yhdistyvät täydellisesti. Kyllä. Se on erinomainen tapa kokea paikallista kulttuuria. Meidän pitäisi tehdä suunnitelma osallistua kesäfestivaaleihin yhdessä. Se on fantastinen idea. Tutkitaan kaikkea hauskaa kesää tarjottavanaan. Ehdottomasti. Tässä on ihanat kesälomat edessä. Oppitunti 6. Vintage-aarteet. Saatan etsiä itselleni vintage-huivin. Se on hyvä idea. Heillä on suuri valikoima täällä. Ihailen kuinka huivit voivat lisätä ripauksen tyyliä, mihin tahansa asuun. Ehdottomasti. Lisäksi vintage-huiveilla on usein niin ainutlaatuisia kuvioita. Kyllä, jokainen kertoo tarinan, eikö niin? Todellakin. Oletko jo löytänyt sellaisen, joka kiinnittää silmäsi? En vielä, mutta olen innoissani tutkimisesta. Entä sinä? Minua houkuttelee löytää vintage-mekko. Ne ovat niin ajattomia kappaleita. Kuulostaa ihanalta. Vintage-vaatteet voivat usein olla melko imartelevia. Kyllä, ja rakastan ajatusta käyttää jotain, jolla on historia. Se antaa henkilökohtaisen kosketuksen tyyliisi. Nimenomaan. Voidaan antaa lausunto sanomatta sanaakaan. Lausunnoista puheen ollen, oletko huomannut mielenkiintoisia värejä trendikkäitä? Olen nähnyt viime aikoina paljon maanläheisiä sävyjä, ruskeita ja vihreitä. Nämä värit täydentävät toisiaan kauniisti. He varmasti tekevät. Täydellinen siirtymiseen syksyyn. Onko olemassa erityisiä tyylejä, joita nautit käyttämisestä? Kallistun boheemiin tyyleihin, erityisesti virtaaviin mekkoihin. Se sopii sinulle täydellisesti. Sinulla on luova henki. Kiitos! Mutta arvostan myös klassisia tyylejä modernilla twistillä. Upea yhdistelmä. Monipuolisuus on tärkeää muodissa. Todellakin! Tykkään sekoittaa ja sovittaa eri kappaleita.
Se pitää vaatekaapisi jännittävänä. Minun pitäisi kokeilla tätä lähestymistapaa. Sinun pitäisi ehdottomasti. Se tekee pukeutumisesta hauskempaa. Ehkä aloitan etsimällä ton vintage-huivin. En malta odottaa, mitä valitset. Ja odotan innolla, että löydän mekon, joka puhuu minulle. Jatketaan tutkimista yhdessä. Meitä odottaa aarteita. Hyväksytty. Kuka tietää, mitä helmiä voimme löytää seuraavaksi? Oppitunti 7. Tie toipumiseen. Tiedän, että minun täytyy nukkua paljon leikkauksen jälkeen. Kyllä, lepo on välttämätöntä paranemisen kannalta. Olen varma, että en voi kovin hyvin pariin päivään. Se on täysin normaalia. Kehosi tarvitsee aikaa toipuakseen. Olen kuitenkin optimistinen. Ei kestä kauan ennen kuin tunnen oloni paremmaksi. Se on henki. Positiivinen asenne voi merkittävästi auttaa elpymistä. Toivon palaavani pian normaaliksi. Millä aktiviteeteilla aloitat, kun tunnet olosi paremmaksi? Luulen, että aloitan lempeillä kävelylenkeillä. Kunto auttaa parantamaan palautumistani. Se on viisas valinta. Raikas ilma voi tehdä ihmeitä hengelle. Aion myös lukea hieman toipumiseni aikana. Kuulostaa nautinnolliselta. Hyvä kirja saa ajan lentämään. Nimenomaan. Onko sinulla suosituksia mielenkiintoisiin lukemiin? Minulla on muutama mielessä. Ehkä tarttuva mysteeri tai inspiroiva elämäkerta. Molemmat kuulostavat houkuttelevilta. Tarvitsen varmasti jonkin verran häiriötä. Ja älä unohda hemmotella itseäsi myös joillakin elokuvilla. Hieno idea. Elokuvat viihdyttävät minua toipuessani. On tärkeää pitää henkesi korkealla tänä aikana. Ehdottomasti. Itseni ympäröiminen positiivisilla asioilla auttaa. Sinulla on vahva tukijärjestelmä täällä. Arvostan sitä. Ystävät voivat tehdä suuren eron. Olen täällä kaiken tarvitsemasi varten. Kiitos, tukesi merkitsee minulle maailmaa. Keskity vain paranemiseen. Kaikki muu voi odottaa. Hyviä neuvoja. Hyväksyn tämän ajan rentoutuakseni ja toipuakseni. Odotan innolla, että näen sinut pian takaisin jaloillesi. Minäkin. Tässä on nopea toipuminen edessä. Oppitunti 8. Työpaikan etujen navigointi. On mielenkiintoista, kuinka tietyt edut voivat todella vaikuttaa työkokemukseemme. Olen täysin samaa mieltä. Nämä lisäedut voivat lisätä työtyytyväisyyttä valtavasti. Ilmaisitko kiinnostuksesi näihin etuihin osana viimeaikaista suorituskykykatsausta?si? Minä tein. Korostin ammatillisten kehittymismahdollisuuksien merkitystä. Kuulostaa fiksulta. Monet yritykset tarjoavat korvaamattomia koulutusohjelmia. Kyllä. Uskon, että kasvun pitäisi olla jatkuva matka kaikille. Miten esimiehesi vastasi ehdotukseesi? He näyttivät vastaanottavaisilta. Mielestäni mahdollisten etujen korostaminen auttoi.
Se on erinomaista. Joskus kyse on ideoiden tehokkaasta esittelystä. Todellakin. Se luo win-win-tilanteen sekä työntekijöille että työnantajille. Oletko miettinyt, miten näitä koulutusmahdollisuuksia hyödynnetään? Aion ilmoittautua johtamiseen ja projektin hallintaan liittyviin työpajoihin. Nämä taidot ovat välttämättömiä urakehityksen kannalta. Kyllä. Tehokkaan johtamisen oppiminen voi avata monia ovia. Mitä muita etuja meidän mielestäsi pitäisi puolustaa? Ehkä hyvinvointiohjelma, se hyödyttäisi kaikkien terveyttä. Se on fantastinen idea. Terveellinen työpaikka on tuottava. Ehdottomasti. Työnantajat hyötyvät siitä, että heillä on onnellisia ja terveitä työntekijöitä. Entä joustavat työajat? Se voisi parantaa huomattavasti työ- ja yksityiselämän tasapainoa. Kyllä, joustavuus voi auttaa vähentämään stressiä ja lisäämään tuottavuutta. Aion ehdottomasti tuoda tämän esiin seuraavassa joukkuekokouksessa. Hienoa! Mitä enemmän ideoita jaamme, sitä paremmaksi työpaikkamme muuttuu. Ideoiden jakamisesta puheen ollen, pitäisikö meidän perustaa ehdotuslaatikko tiimillemme? Se on loistava suunnitelma. Se kannustaa kaikkia osallistumaan. Yhdessä voimme luoda palkitsevamman ympäristön kaikille. Uskon, että se on tavoitteemme, inspiroidakaamme myönteisiin muutoksiin. Tunnen olevani jo motivoitunut. Tehdään ero yhdessä. Oppitunti 9. Luonto ja historia. Luonnon kauneus on todella merkittävä, eikö olekin? Ehdottomasti. Vihreyden ympäröimässä on jotain rauhoittavaa. Minusta se on virkistävää, varsinkin kiireisen viikon jälkeen. Kyllä. Luonnolla on ainutlaatuinen tapa virkistää henkemme. Mistä luonnon osasta nautit eniten? Nautin historiallisista kohteista, jotka sijaitsevat luonnonmaisemissa. Se on mielenkiintoinen yhdistelmä. Miten olet kehittänyt tämän kiinnostuksen? Minua on aina kiehtonut, miten historia kietoutuu luontoon. Siinä on järkeä. Luonto voi usein parantaa historiallisten tapahtumien tarinaa. Nimenomaan. Se lisää syvyyttä ja kontekstia ymmärrykseemme. Onko sinulla suosikki historiallinen kohde luonnossa? Rakastan käydä muinaisissa raunioissa, joita ympäröivät kauniit maisemat. Niiden on tarjottava upeat näkymät ja rikas historia. He varmasti tekevät. Raunioiden tutkiminen on kuin astuminen ajassa taaksepäin. Kuvittelen, että tuntuu surrealistiselta kävellä siellä, missä ihmiset kerran asuivat. Se todella on. Historia herää eloon noina hetkinä. Minun pitäisi liittyä yhteen historiallisista retkistäsi. Sinun pitäisi ehdottomasti. Haluaisin jakaa intohimoni kanssasi. Ehkä voisimme yhdistää kiinnostuksen kohteemme, luonnon ja historian yhteen. Kuulostaa täydelliseltä. Sekoitus tutkimusta ja oppimista. Voisimme vaeltaa historialliselle paikalle ja nauttia kauneudesta matkan varrella. Kyllä. Matka olisi yhtä jännittävä kuin määränpää.
Luontopolut johtavat usein piilotettuihin helmiin, eikö niin? Todellakin. Jokainen seikkailu voi yllättää sinut ihmeillään. Tämä keskustelu inspiroi minua. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan historiallisiin kohteisiin luonnossa. Minäkin. Yhdessä luomme unohtumattomia elämyksiä. Tässä on uusia seikkailuja, jotka ovat täynnä kauneutta ja historiaa. Oppitunti 10. Oikeudellisten menettelyjen ymmärtäminen. Minusta oli kiehtovaa, että asianajaja voi riitauttaa todistajan lausunnot. Kyllä tuo näkökohta on aika ratkaiseva oikeudenkäynnissä, eikö olekin? Ehdottomasti. Se tarkoittaa, että syytetyllä on oikeus puolustaa itseään. Nimenomaan. Tämä prosessi takaa oikeudenmukaisuuden oikeusjärjestelmässä. Olin yllättynyt kuullessani, kuinka paljon valmistautumista tarvitaan todistajan ristikuulusteluun. Se on muutakin kuin kysymysten esittämistä. Strategiat ovat elintärkeitä. Todellakin. Hyvän asianajajan on ennakoitava todistajan vastaukset. Oletko koskaan ollut mukana oikeusjutussa edes katsojana? Osallistuin kerran oikeudenkäyntiin. Jännitys oikeussalissa oli tuntuvaa. Voin kuvitella. Todistajien todistukset voivat vaikuttaa merkittävästi lopputulokseen. Kyllä, he voivat. Siksi asianajajat vievät aikaansa ristikuulusteluissa. Se on taito haastaa lausunnot tehokkaasti näyttämättä aggressiiviselta. Totta, taktinen lähestymistapa voi usein paljastaa totuuden. Kyllä. Se vaatii itsevarmuuden ja ammattitaidon tasapainoa. Ihailen, kuinka asianajajat navigoivat niin monimutkaisissa tilanteissa. Se on taidemuoto, todella. Niiden on oltava sekä tiukkoja että kunnioittavia. Kunnioituksesta puheen ollen, kuinka tärkeää asianajajan on säilyttää uskottavuutensa. Erittäin tärkeää. Uskottavuus voi vaikuttaa sekä tuomaristoon että tuomariin. Jos asianajaja menettää uskottavuutensa, se voi vaikuttaa hänen tapaukseensa merkittävästi. Nimenomaan. Siksi he valmistelevat perusteellisesti argumenttinsa. Kuinkahan paljon lakimiehet käyttävät aikaa tutkimiseen ennen oikeudenkäyntiä? Epäilen, että se on tunteja, ellei päiviä, perusteelliseen valmisteluun. Se osoittaa, kuinka omistautuneita he ovat asiakkaidensa tapauksille. Ehdottomasti. Heidän on varmistettava, että jokainen yksityiskohta harkitaan huolellisesti. Kaikki tämä saa minut arvostamaan asianajajan ammattia entisestään. Se on vaativa ala, mutta se on myös monella tapaa palkitseva. Olen samaa mieltä. Oikeuden tavoittelu asiakkaille on jalo asia. Älkäämme unohtako etiikan roolia myös lainsäädännössä. Kyllä. Eettisiä ongelmia voi esiintyä usein oikeudellisissa tilanteissa. Hyvän asianajajan on aina noudatettava eettisiä velvoitteitaan. Tämä keskustelu on ollut valaisevaa. Olen oppinut niin paljon. Minusta tuntuu samalta. Oikeusjärjestelmät voivat olla varsin kiehtovia. Ehkä meidän pitäisi tulevaisuudessa osallistua enemmän tällaisiin työpajoihin. Se on erinomainen idea. Jatkuva oppiminen pitää meidät ajan tasalla.
Tässä on oivaltavampia keskusteluja edessä. Oppitunti 11. Haastatteluun valmistautuminen. Haluan tehdä hyvän vaikutelman haastattelun aikana. Se on viisas tavoite. Ensivaikutelmat ovat kuitenkin ratkaisevia. Mieti, miten minun pitäisi pukeutua haastatteluun. Se riippuu yrityskulttuurista. Tiedätkö heidän pukeutumiskoodinsa? Olen tehnyt vähän tutkimusta. He näyttävät suosivan business-rentoa. Sitten se on turvallinen valinta. Mukavan paidan ja housujen pitäisi toimia hyvin. Olisiko blazeri liian muodollinen liike-elämän rentoon ympäristöön? Ei ollenkaan. Blazeri voi nostaa ulkonäköäsi ja pysyä ammattimaisena. Hienoa! Yhdistän blazerin rapean paidan kanssa sitten. Kuulostaa täydelliseltä. Varmista vain, että kaikki on siistiä painettu. Aion varmasti tehdä niin. Esityksellä on paljon merkitystä. Ehdottomasti! Ja älä unohda tarkistaa kenkäsi. Hyvä pointti. Puhtaat kengät voivat tehdä merkittävän eron. He todella voivat. Ihmiset huomaavat yksityiskohdat. Entä lisävarusteet? Pitäisikö minun pitää ne minimaalisina? Kyllä. Yksinkertainen kello tai hienovarainen solmio voi parantaa ulkonäköäsi. Arvostan neuvojasi. Onko muita vinkkejä, joita voit tarjota? Luottamus on avainasemassa. Seiso korkealla ja pidä silmäkosketusta. Pidän sen mielessä. Entä jos tunnen olevani hermostunut? Syvä hengitys voi auttaa rauhoittamaan hermojasi. Se kuulostaa tarpeeksi helpolta. Harjoittelen myös vastauksiani. Hieno idea. Valmistaudu usein kysyttyihin kysymyksiin. Minä teen. Haluan olla valmis mihin tahansa. Olen varma, että pärjäät upeasti. Olet tehnyt kovasti töitä tämän eteen. Kiitos kannustuksestasi. Tunnen itseni nyt luottavaisemmaksi. Tule tekemään vaikutuksen heihin. Ole vain oma itsesi. Tulen muistamaan sen. Tässä onnistunut haastattelu. Oppitunti 12. Ulkoilun omaksuminen. Luontokävelyt kuulostavat hauskalta, eikö niin? Nautin niistä valtavasti. Ne ovat virkistäviä ja virkistäviä. Se on hienoa kuulla. Rakastan tutkia kauneutta ympärillämme. Ehdottomasti. Jokainen kävely paljastaa jotain uutta ja jännittävää. Onko sinulla suosikki luontopolku, jolla vierailet usein? Kyllä. Järven lähellä on kaunis polku. Se tarjoaa upeat näkymät. Järven rantapolku kuulostaa täydelliseltä. Mistä nautit siinä eniten? Rakastan rauhallista ilmapiiriä ja vedenhohtavan katsomista. Sen täytyy olla ihastuttavaa. Oletko tavannut villieläimiä matkan varrella? Kyllä, olen nähnyt mielenkiintoisia lintuja ja jopa muutamia leikkisiä oravia. Nuo pienet olennot lisäävät aina viehätysvoimaa kävelylle. He todella tekevät. Luonto tuntuu elävältä temppauksillaan. Minun pitäisi liittyä johonkin tällaiseen kävelyyn joskus. Sinun pitäisi ehdottomasti.
haluaisin jakaa kokemuksen kanssasi. Ehkä voimme suunnitella seikkailun yhdessä pian. Kuulostaa ihanalta. Luontokävely on täydellinen tapa rentoutua. Tunnen olevani aina energinen vietettyäni aikaa ulkona. Kyllä. Luonnolla on erinomainen tapa nostaa henkemme. Ja raikas ilma on virkistävää. Se puhdistaa mielesi, jolloin voit ajatella selkeästi. Mistä muusta ulkoilusta nautit kävelyn lisäksi? Tykkään patikoida ja löytää myös uusia polkuja. Retkeily tarjoaa haastavamman kokemuksen. Ihailen sitä! Se on palkitsevaa! Huippukokoukseen pääseminen tuo tällaisen saavutuksen tunteen. Odotan innolla, että pääsen tutustumaan eri polkuihin kanssasi. Yhdessä voimme löytää piilotettuja helmiä luonnosta. Tässä on monia ulkoilmaseikkailuja edessä. Oppitunti 13. Ulkoseikkailujen suunnittelu. En ole vielä varma, millainen suunnitelmamme pitäisi olla tänään. Minulla on pari ideaa. Ehkä voisimme mennä retkeilyyn tai pitää piknikillä puistossa. Molemmat vaihtoehdot kuulostavat ihastuttavilta. Kumpaa pidät parempana? Kallistun piknikille. Se tuntuu rennolta ja viihtyisältä. Kuulostaa kivalta. Lisäksi voimme nauttia ihanasta säästä. Nimenomaan. Voimme levittää peiton ja nauttia välipaloista. Mitä meidän pitäisi pakata piknikille? Entä voileipiä ja tuoreita hedelmiä? Kuulostaa täydelliseltä. Voisin tuoda myös virkistävää limonadia. Erinomainen idea. Virkistävä juoma on välttämätöntä lämpimänä päivänä. Pitäisikö meidän löytää varjoisa paikka? Kyllä! Varjoisa puu parantaisi kokemustamme. Ja voisin tuoda kannettavan kaiuttimen musiikkiin. Se olisi ihanaa! Pieni musiikki lisää tunnelmaa. Millainen musiikki mielestäsi sopisi piknikille? Ehkä joitain pehmeitä akustisia kappaleita tai jazzmaisia melodioita. Molemmat vaihtoehdot luovat rentouttavan tunnelman. Rakastan sitä! Niin, piknik se on. Mutta entä jos tunnemme seikkailun haluisuutta myöhemmin? Jos tunnemme sen, voimme aina mennä vaellukselle jälkeenpäin. Kuulostaa hienolta suunnitelmalta. Pieni harjoitus ei koskaan satuta. Lisäksi täällä on kauniita polkuja. Nimenomaan. Voimme tutustua maisemiin ja nauttia luonnosta. Toivon, että en kompastu omien jalkojeni yli polulla. Älä huoli, voin lainata käteni tueksi. Otan vastaan sen tarjouksen. Hienoa! Pieni tiimityö menee pitkälle. Viimeisteltäkäämme piknikvalikkomme ennen lähtöä. Hyväksytty. Kerään välipaloja, kun saat juomat. Täydellinen! Tulen heti takaisin limonadimme kanssa. Oppitunti 14. Hiihdon jännitys. Minusta on aina innostavaa, kuinka ihmiset voivat hiihtää mäen reunaa pitkin matkalla suurilla nopeuksilla.
Se on todellakin jännittävää. Tuulen kiire tekee siitä unohtumattoman kokemuksen. Muistan ensimmäisen kerran hiihtäessäni. Olin sekä innoissani että kauhuissani. Se on täysin normaalia. Monet aloittelijat tuntevat sen aluksi. Kohtasitko hauskoja hetkiä, kun aloitit hiihtämisen? Aivan ehdottomasti. Kaaduin enemmän kuin osasin laskea. Sama täällä. Ensimmäinen juoksuni päättyi siihen, että putosin lumipenkkaan. Ainakin sinulla oli pehmeä lasku, lumi voi olla melko anteeksi antavaa. Totta! Mutta tunsin oloni hämmentyneeksi, kun liukuin mäkeä alas hankalasti. Nauru on kuitenkin osa kokemusta. Se tekee oppimiskäyrästä nautinnollisen. Ehdottomasti sanoisin, että hiihdossa on yhtä paljon hauskaa kuin taitoa. Nimenomaan. Ja näiden käänteiden hallitseminen tuntuu uskomattoman tyydyttävältä. Lasketko mieluummin jyrkkiä rinteitä tai lempeitä mäkiä pitkin? Nautin jyrkistä rinteistä jännityksen vuoksi, mutta lempeät kukkulat sopivat erinomaisesti harjoitteluun. Se on hyvä lähestymistapa. Se tasapainottaa jännitystä parannuksen kanssa. Lisäksi näkymät korkeammista korkeuksista ovat henkeä salpaavia. He todella ovat. Mikään ei voita lumipeitteisten vuorten näkyä. Tuntuu kuin olisit talven ihmemaassa, eikö niin? Ehdottomasti, se on kuin astuisi postikorttiin. Oletko kokeillut muita talviurheilulajeja hiihdon lisäksi? Yritin lumilautailua kerran, mutta tasapainoni oli poissa. Voi rakas! Lumilautailu voi olla aluksi hieman hankalaa. Se oli! Päädyin putoamaan melko vähän, mutta nautin haasteesta. Se on henki. Jokainen syksy tuo sinut askeleen lähemmäksi sen hallitsemista. Hyvin totta! Taidan pysyä hiihtämässä toistaiseksi. Viisas valintaa! Itse hiihdossa on niin paljon tutkittavaa. Suunnitelkaamme hiihtoretki yhdessä. Se olisi räjähdys. Haluaisin sitä. Seikkailu odottaa meitä rinteillä. Tässä on lisää jännittäviä kokemuksia vuorilla. Oppitunti 15. Iltarutiinit. Illallisen jälkeen minulla on pieni rutiini, jota noudatan. Todellako? Haluaisin kuulla siitä. Ensin käsittelen astioita. Se ei ole suosikkini tehtävä, mutta se on tehtävä. Ymmärrän täysin. Ruokalajit illallisen jälkeen voivat kasaantua nopeasti. Kyllä. Kun siivoan, tunnen saavutuksen tunteen. Se on hyvä näkökulma. Mitä seuraavaksi sinulle tulee? Astioiden jälkeen teen kotitehtäväni. On tärkeää pysyä raiteilla. Miten pysyt keskittyneenä, kun teet kotitehtäviä? Yritän löytää hiljaisen tilan ja poistaa häiriötekijät. Se on viisasta. Keskittyminen on avain tehtävien suorittamiseen. Se auttaa minua lopettamaan nopeammin, jotta voin rentoutua myöhemmin. Mitä haluat tehdä rentoutuaksesi, kun kotitehtäväsi on valmis? Pesen usein kasvojani ja käteni.
Se tuntuu virkistävältä pitkän päivän jälkeen. Se on hieno tapa. Pieni itsehoito menee pitkälle. Harjaan hampaani myös jälkikäteen, tietysti. Terveellinen rutiini. Hammashygienia on erittäin tärkeää. Opin, että puhtaana pysyminen auttaa minua tuntemaan oloni rentoutuneemmaksi ja valmiiksi nukkumaan. Ehdottomasti. Hyvä rutiini valmistaa sinut rauhalliseen yöhön. Onko sinulla myös tietty iltarutiini? Minä tiedän. Illallisen jälkeen nautin kirjan lukemisesta jonkin aikaa. Kuulostaa ihastuttavalta. Lukeminen on loistava tapa rentoutua. Kyllä, se kuljettaa minut erilaisiin maailmoihin ja auttaa minua unohtamaan päiväni. Minun pitäisi sisällyttää lukeminen myös rutiiniini. Se voi olla varsin hyödyllistä mielellesi ennen nukkumaan menoa. Ehkä aloitan lyhyellä tarinalla joka ilta. Se on erinomainen suunnitelma. Novellit ovat nautinnollisia ja nopeita. Tässä on tarkoitus kehittää terveellisempiä iltarutiineja yhdessä. Oppitunti 16. Kansainvälisten suhteiden arvo. Kannattaako olla enemmän vai vähemmän kuin hyvät suhteet maahan, joka huhtikuussa 1991 antoi 800 naiselle 74 raipaniskua kummallekin protestoinnista? Tapahtuma. Se herättää varmasti kysymyksiä ihmisoikeuksista. Nimenomaan. Se saa pohtimaan suhteiden ylläpitämisen vaikutuksia tällaiseen maahan. Mielestäni ihmisoikeuksien tulisi olla etusijalla kaikissa diplomaattisissa suhteissa. Ehdottomasti. Kansakunnan kohtelu kansalaisiaan heijastaa sen arvoja. Luuletko, että taloudelliset edut voivat ylittää eettiset huolenaiheet? Se on monimutkainen asia. Usein maat punnitsevat kauppaa ihmisoikeuksien vastaisesti. Kyllä, he tekevät. Joskus taloudelliset hyödyt ovat moraalisten arvojen edelle. Se on masentavaa. Ihmisoikeuksista tinkiminen voi johtaa pitkäaikaisiin seurauksiin. Todellakin. Sortavien hallintojen tukeminen voi heikentää maailmanlaajuista oikeudenmukaisuutta. Mitä vaihtoehtoja maat voisivat tutkia sen sijaan, että edistäisivät suhteita tällaisiin hallituksiin? Muutoksen puolustaminen sisältä voi olla tehokkaampaa kuin omahyväisyys. Se on pätevä pointti. Ehkä ruohonjuuritason liikkeiden tukeminen voi käynnistää muutoksen. Kyllä, kansalaisten voimaannuttaminen voi johtaa uudistuksiin. Tämä lähestymistapa vaatii kuitenkin kärsivällisyyttä ja sitoutumista. Totta, kestävä muutos vie usein aikaa, eikä se ole aina helppoa. Luuletko, että yleinen mielipide voi vaikuttaa hallituksen politiikkaan ulkosuhteissa? Ehdottomasti, julkinen paine voi olla tehokas työkalu muutokseen. Historia osoittaa, että aktivismi voi muuttaa kansakunnan poliittisia valintoja. Kyllä, ihmiset voivat vaikuttaa, kun he yhdistyvät asian puolesta. On rohkaisevaa tietää, että kollektiiviset toimet voivat asettaa hallitukset vastuuseen. Todellakin. Jokaisella äänellä on merkitystä oikeudenmukaisuuden tavoittelussa. Toivokaamme, että yhä useammat maat priorisoivat ihmisoikeudet diplomaattisuhteissa. Olen täysin samaa mieltä. Ihmisarvoa kunnioittava maailma on pyrkimisen arvoinen.
Tässä on mielekkäitä keskustelujamme ja jatkuvaa oikeudenmukaisuuden puolustamista. Oppitunti 17. Matkavaihtoehtojen tutkiminen. Ajattelin, että lentäminen kaupunkien välillä voisi olla paras vaihtoehto. Se on hyvä idea. Se on yleensä nopein tapa matkustaa. Kyllä. Oletko jo tarkistanut lentojen aikataulut? Minulla on. Lentoja on useita pitkin päivää. Entä lippujen hinnat? Oletko tutkinut niitä? Ne vaihtelevat melko vähän. Suosittelen varaamaan aikaisin parhaiden tarjousten saamiseksi. Siinä on järkeä! Viime hetken liput voivat olla melko kalliita. Nimenomaan. Lisäksi varhaiset varaukset mahdollistavat usein enemmän joustavuutta. Pitäisikö meidän harkita myös muita matkavaihtoehtoja, kuten junia tai busseja? Se on hyvä ajatus. Junat voivat tarjota luonnonkauniin kokemuksen. Totta! Näkymät junan ikkunasta voivat olla uskomattomia. Mutta ne voivat kestää kauemmin kuin lentäminen. Kaikki riippuu etäisyydestä. Hyvä pointti. Lyhyemmille matkoille mielestäni juna voisi olla nautittavaa. Kyllä. Mutta pitkillä matkoilla lentäminen on yleensä tehokkaampaa. Mieluummin lennän silloin, kun aika on rajallinen. Lentäminen säästää paljon aikaa. Missä kaupungeissa aiot käydä? Harkitsen matkustamista sekä New Yorkiin että Washingtoniin, D.C.hen. Ne ovat hienoja valintoja. Jokaisella kaupungilla on oma ainutlaatuinen viehätyksensä. Haluan kokea New Yorkin energian ja DC:n historian. Täydellinen yhdistelmä. Tulet rakastamaan molempia. Pitäis varmaan varata lennot pian. Kyllä. Mitä nopeammin varaat, sitä paremmat vaihtoehdot ovat. Pitäisikö minun myös tutkia majoitusta, kun olen siellä? Ehdottomasti. Majoituspaikan löytäminen on yhtä tärkeää kuin kuljetuksesi. Olen samaa mieltä. Onko sinulla suosituksia hotelleille kummassakin kaupungissa? New Yorkiin suosittelen katsomaan Times Squarea. Se on melko keskeinen. Kuulostaa kätevältä. Ja Washingtonille? Saatat nauttia oleskelusta National Mall-ostoskeskuksen lähellä. Se on lähellä monia nähtävyyksiä. Arvostan ehdotuksiasi. Tunnen olevani jo valmiimpi. Olen iloinen voidessani auttaa. Matkustaminen on aina seikkailu, joka odottaa tapahtumaa. Tässä on jännittäviä matkoja edessä.